Maastaveto on yksi tärkeimmistä perusliikkeistä, mitä on hyvä tehdä, jos haluaa pärjätä voimamieskisoissa. Ja mulla itsellä niin maastaveto on auttanut hyvin paljon siihen, että mä oon lyhyempi kuin muut kilpailijat, niin mä oon myös omaan huomattavasti vahvemman selän kuin monet muut kaverit. Ja se on auttanut mua monissa lajeissa, justiin pyöreissä kivissä ja lastauksissa, missä mä oon ihan hyvin menestynyt. Niin perusneuvo ehkä siinä on se, että silloin kun ollaan lähellä kilpailua, niin silloin tehdään kolmosia tai ykkösiä, mutta sitten kun haetaan sitä kestävyyttä ja voimaa sinne selkään, niin pysytään vitosissa ja kutosissa, mutta ei mennä missään nimessä mihinkään kaseihin, koska se taas sitten pistää alasella niin jumiin, että se vaikuttaa moniin muihin liikkeisiin. Ja sitten ehkä siitä vielä on hyvä kertoa sen verran, että jos jossain kilpailuissa ilmoitetaan, että siellä on maastaveto, niin se saattaa myös olla polvista veto tai hieman polven alapuolelta, että sitä taas pitää reenata sitten eri tyylillä, että nostaa ne painot esimerkiksi jonkun korokkeen päälle ja vetää siitä. Mutta ehkä kuitenkin kaikkein viisainta on vetää ihan normaaleja vetoja. Ja kun sieltä pystyy irrottaa hyvin paljon, niin se auttaa tosiaan lähestulkoon joka liikkeessä. Tässä mulla on nyt lämmittely tehty ja tarkoituksena vetää 3.3 ja aloituspaino 2.70 ja siitä sitten 3.20 ja viimeinen rauta pitää tulla 3.60, jos kaikki menee suunnitelmien mukaan. Mä käytän hyvin kapeita otetta sen takia, että vetomatka on silloin lyhyempi ja myös jalat on aika kapealla. Et silloin mä pystyn käyttämään avukseni pitkiä käsiäni ja vahvempaa, eli mulla on selkä vahvempi kuin jalat. Että mulla on se semmoinen tekniikka tässä, että mä käytän hyvin paljon alaselkää. Että teknisesti tämä ei ehkä ole ihan kaikkein paras, mutta tämä on mun tapani nostaa. Käytän hyvin paljon takareisiä tässä irrotusvaiheessa. Et tästä lähtee nyt tämä ensimmäinen sarja. Mulla on myös tapana vetää pienestä liikkeestä tanko sitten ylös, että ihan pelkkää kuollutta rautaa etu nostettuna.